Seurakunta merkitsee minulle perhettä, jonka luokse haluan aina palata, jotta olisin kotona. Seurakunta on paikka, jos mä toivon, että mut hyväksytään sellaisena kuin mä oon. Jumala on rakkaus. Jumala tarkoittaa mulle sitä, että mä voin luottaa siihen, että mä oon arvokas. Mun elämällä on tarkoitus, koska on Jumala. Armo merkitsee minulle pelastusta Jeesuksessa Kristuksessa. Hengellisyys merkitsee mulle yhä enemmän sitä, että mä elän Jumalan lapsena tässä maailmassa. Sillä, että mä välitän eteenpäin sitä rakkautta, sitä suunnatonta rakkautta, mitä mä koen, että Jumala mulle antaa. Että mulle hengellisyys on ennen kaikkea rakkauden tekojen tekemistä. Kirkko on minulle henkinen yhteys, iäinen muistutus siitä, että meillä on vain tämä elämä ja se pitää elää siten kuin kristityn kuuluu, rakkaudessa ja armossa. Jumala merkitsee minulle olemassaoloni syytä, tarkoitusta ja päämäärää. Mulle rakkaus Jumalaan tarkoittaa oikeastaan rakkautta elämään ja rakkautta kaikkia ihmisiä kohtaan. Usko merkitsee mulle sitä, että on olemassa jotain elämää suurempaa rakkautta, Jumalan rakkautta, jota mä saan olla viemässä eteenpäin omassa elämässäni, omana itsenäni. Armo merkitsee mulle ennen kaikkea mahdollisuutta palata ja sitä, että saa palata Jumalan luo ja että saan tulla omana itsenäni Jumalan luokse. Jeesus Kristus on tie, totuus ja elämä. Mulle usko ja kirkkoon kuuluminen merkitsee vastuuta. On mun vastuulla, mitä kirkosta ajatellaan, koska kirkko ollaan me ihmiset. Kirkko ei ole mikään niin kuin joku sellainen, joka on tuolla jossakin. Ja kyllä sen pitäisi muuttua, se on meidän vastuulla. Että jos me muututaan, niin kirkko muuttuu ihan juuri niin paljon kuin me itse muututaan siihen parempaan suuntaan. Seurakunta on Kristuksen ruumis. Kristus on niin kuin ihmisruumis, joka on yksi kokonaisuus, mutta jossa on monta jäsentä. Vaikka jäseniä on monta, ne kaikki yhdessä muodostavat yhden ruumiin. Jos koko ruumis olisi pelkkää silmää, olisiko silloin kuuloa? Tai jos se olisi pelkkää korvaa, olisiko silloin hajuaistia? Jumala on kuitenkin asettanut ruumiiseen kaikki eri jäsenet, niin kuin on nähnyt hyväksi. Minä olen osa Kristuksen ruumista. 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 Minä olen osa Kristuksen ruumista.